Olen Arne Heino Tampereelta, juoksun harrastaja 30 vuotta. Olen itse juossut 80 000 kilometriä elämäni aikana ja olen tämän tapahtuman järjestäjä ollut alusta asti. No se lähti juoksemisesta. Mä olin perheeni kanssa, usein vietin juhannusta tässä lähellä olevassa tuttavaperheen mökillä ja aloitettiin se juhannuksen veto aina sillä, että juostiin 10 kilometriä. Ja joskus oli oikein kuuma keli ja sitten tämä isäntä, kenen vieraana me oltiin, niin se sattui sanomaan siinä, että voispa heittää vaatteet pois. Ja ei tietenkään heitetty, mutta se jäi elämään. Lisäksi se kaveri sanoi, että jos me tämä kymppi juostaisi ilman vaatteita, niin sehän olisi nakukymppi. Ja siitä tuli nimi. Mutta tämä isäntä teki sellaista työtä, että se ei voinut julkisesti näkyä tämmöisessä asiassa, jolloin sitten muutama vuosi siitä myöhemmin, niin mä ajattelin, että jospa tästä saataisiin vähän erilainen juoksutapahtuma, jossa olisi pikkusen enemmän tämmöistä löysyyttä ja iloa ja tämmöistä riahakointia. Ja näinhän siinä on sitten käynyt. Silloin 16 vuotta sitten, kun ensimmäisen kerran juostiin, niin meitä oli 4. Silloin mä joudun itsekin juoksemaan, koska yhdellä oli jo merkitystä, mutta se on pikkuhiljaa kasvanut. Sillä tavalla, että viime vuonna taisi olla 125 juoksijaa ja nyt odotetaan, että se jonkun verran siitä kasvaisi. Koskaan tästä ei tule sellaista suurta juoksutapahtumaa, mutta tämä on suuri yleisötapahtuma ainakin tähän asti ollut. Että tämä, on niin kuin, tämä kiinnostaa niin kuin yleisöä enemmän kuin joku perinteinen juoksu. Mä aina sanonkin, että Jukala syö meitä, kun se on aina samaan aikaan. Oikeastaan mä voisin suositella sitä kelle tahansa, että tämä on semmoinen, mitä mä sanoisin, että kun itse taisin 3 kertaa juosta sen, niin se on aika yllättävä tuntu, mikä tulee siitä, että sä juokset alasti ja ilmavirta puhaltaa sun koko keho on niin kuin avoinne sille ilmavirralle. Se on hauska ja sitten lisäksi se vaatii semmoisen pienen niin kuin rohkeuden lisän. Ja sitten kun sen tekee, niin siitä tulee niin kuin hyvä mieli. Joo, niitä on tullut pikkuhiljaa enemmän ja enemmän. Et mä muistaakseni viime vuonna olisiko ollut 7-8. Kyllä tällä ihan selvästi on, mä huomannut, että on tilausta. Et ei ole tietenkään kovin helppo tulla toisesta maasta, kun ollaan täällä keskellä ei mitään. Mutta kyllä niitä nytkin olen, tänäänkin olen kuskannut näitä juoksijoita, hakenut linja-autolta ja vienyt majoituspaikkaan. Kyllä niitä. Mä uskon, että ehkä 10 ulkomaalaista tulee tänään. No tähän mennessä on tullut Venäjältä ja tulee myöskin tänään. Sitten Itävallasta, Ranskasta. Siinä on ne, ketä mä nyt tiedän ihan varmasti, että tänään on mukana. Ei muuta kuin heittää pelon pois hartioilta ja lähtee hiukan miellyttävyysalueelle ja huomaa, että ei se olekaan niin epämiellyttävää, vaan se on miellyttävää. Joo, siis meillä on Facebook-ryhmä nimeltä Nakukymppi Official ja sieltä löytyy aina pitkin vuotta jo käydään keskustelua ja sieltä löytyy kaikki tieto niin majoittamisesta kuin tästä tapahtumasta ja muusta. Ja ihmiset voi keskenään kuljetuksia ja muita järjestellä siellä ja se on se kanava, millä tieto niin kuin liikkuu. Jaksa.